tulee tilaamaan, mä luonnostelen yleensä joko ihan asiakkaan persoonaa siinä samalla, kun me keskustellaan. Kirjoitan asioita pukeutumisesta, tyylistä, liikkeestä. Se tekninen suorittaminen ei enää ole pääasiassa siinä koko luomisprosessissa, vaan siihen tulee aavistus sitä persoonallisuutta ja omaa taiteellisuutta ja alkaa se työ niin kuin itse johdattelemaan itseensä. Paras palaute asiakkaalta on ehdottomasti se, kun asiakas tulee tilaamaan uuden parin jalkineita. Tunteella ja tarkkuudella tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin. Päivä taipuu iltaan, varjot laskeutuu. Jos jotain lähden etsimään, se tässä on. Varpanna tankoissa kylmää rautaa, satan ja piikki, sen kyllä ilmaan saa. Mä silti sai minut tyttö kiikki, en osaa tempaista ollenkaan. Lähätän ja läkä. Kaverit sanoivat, joo, Lapissa on kultaa sen, kun purosta nostelee. No, viikonpäivät mä siinä kiviä kääntelin, mut en mä löytänyt kuin pari nokaretta. Ei oo kyllä meikäläisen laji. Vai onkohan mä ollut vaan väärässä paikassa? Ratkaise kultaisen telkin arvoitus. Voita 0,5 kiloa kultaa. Prepaid SIM card. First you pay, then you talk. And here is where you buy it. 13, reikä reikä. Tunnistamaton suurpeto rynnäköi käteni osoittamasta suunnasta ja tunkeutuu yllätyshyökkäyksen turvin läpi leirin. Tuntomerkit. Korkeus 2-2,5 metriä, paino 100 kiloa, nahka vaaleanpunainen ja siinä epätasainen karvapeite. Write this down. The stabbing was by a tank top man with a ponytail and a left ear earring. Who's that pain in the balls and know nothing from the crime scene? 6-foot ponytail with a earring and a loud mouth, this Ricky Edwards. Do you think this Ricky could have killed his running buddy Juan? Absolutely. Write down that I was a witness and write down the time that I told you. Are you FBI? Do you prioritize the amount? Thank you.
shampoot. Luonnon energiaa hiuksille. Uusi Renault Laguna. Turvallisin koskaan testattu auto. Nyt ensiesittelyssä uusi Renault Laguna Break. Tervetuloa tutustumaan. Renault. Kesäparrassa ja humalassa tänä juhannuksena. Korjaan. Työtehtävissä Virtasalmella motoparkissa. Iltakuviossa apulanta. Dingo. Nailonbiitti. Pulkkinen show. Ja päivän mittelöissä Pohjoismaiden tiukimmat kiihdytysautot. Rock and Rock Virtasalmen motoparkissa juhannuksena. Rouhea rockea ja palanee kumikärryä. Kiitos siitä. Isä. Silma, Rivaldon saksari, Forcelin tatsi, Carlasin vasuri, Pepsi Food Texturi-pelissä kaikki on mahdollista. Jopa matka Manu Matsi. Mm-hmm.
kestona koko kesäksi. Jokaisen ostamasi Spar-tuotteen hinnasta menee 1% nuorisoliikunnan tukemiseen. Valitse aina edullinen Spar-tuote. Teet hyvää nauttimalla. Nyt yleispuhdistusaineessa tuoksuu koivu. Kiilto, puhdas koti, vetää puolensa. Tällä viikolla Lotossa ja Jokerissa on ainutlaatuinen tarjous. Pelaa Lottoa tai Jokeria 10 viikon kestona, saat 11 viikon kaupan päälle. Uusi urheilullisempi Renault Clio. Uudet tehokkaammat moottorit, 4 turvatyynyä ja ABS-vakiona. Tervetuloa koeajamaan Renault. Valmistaudu lähtemään lomalle ja kauas. Matkalle mukaan Nokia 620 ja Sonera In. Take and practice it. Start young. Or try Mont Blanc. Take and be a hero. Show the world. Or show it off. Again. Again. And again. But you can't do it. It's just advertising. Image is nothing. Obey your thirst, Sprite. Nasdaqin osat heti pörssin aumentoon. Wall Street Journalin määrit, kuin mukaan näkyy paineet. T-Group Group Emissions antaa yhtä paineet ja viiden parannuspuolet. Moi. Se olikin vähän erilainen tulosvaroitus tällä kertaa. Ajantasaista pörssitietoa MTV3-tekstikanavalla. Iskä, mennään uudestaan vonkaputoukseen. Kesän uutuus Linnanmäellä. Vonkaputous. Linnanmäki.